mä oon Amiel. Tänään mä pelaan ensimmäistä kertaa Minecraftia niin, että niin kun laitetaan videoon, tää aika huonosti kuvaa, koska tää on kännykällä kuvattu. Niin. Mä käyn eka tossa radas, vaikka mun pitäisi kuvaa oikeesti yhtään mun lentsikkaa. Oh no, toi kuolee kohta. Noin. Kerro sun kaupunki, mikä se on? Mä kerron koko ajan. Tässä on mun kaupunki. Mä kohta näytän sitä vähän paremmin. Odota. Näin. Laitetaan yksi tällainen. Noin. Tässä on mun kaupunki. Tää menee aika nopeasti, mut ei se haittaa. Noin. Siinä te näitte. Nyt mä voin näyttää mun laivaa, venettä. Mikä toi oli? Se on ukkonen. Tai salama. Tai mikä nyt se onkaan. Mä taidan mennä sisälle. Koska täällä alkoi ukkostaa. Vai se tu arko? Joo, mä näytän. No ei vitsi, mitä nyt minne mä jouduin? Noin, no. Tää on vähän ärsyttävää, kun täällä sataa. Ja mä kutsun itseäni, nyt täällä alkoi ukkostaa. Tää ääni kuuluu vähän huonosti. Tai kuuluuko? Ihan sama, mä en kuuntele tätä ääntä, kun... Noin. Voi vitsi, sataaks tännekin? Ei sada. Diga que es eso? Ai mikä on? ¿Dónde estás? Mä oon nyt veneessä tai laivassa. Ei kiinnosta. Taidanpa mä mennä tänne. Mä menen nyt kurkkaa tänne alas. Täällä on mun tykit. Ja sit tässä on mun nukkumapaikka. Tuolla äskenkin oli yksi nukkumapaikka. Noin. Tässä. Voin näyttää siellä, missä ohjataan tätä laivaa. Tässä. Mä yritin tehdä tänne kakkubileet, kun mä teen tässä tänään ensimmäistä kertaa videota, niin odottakaa. Tú deberías decir todo eso que encuentras ahí, que son todas esas cosas. Tossa on yksi, mikä tän nimi on? Hirveä sanasokeus iski. Noin, häivyn nyt siitä. Tyhmä. Mä taidan hakkaa ton. Oi vitsi, mä tuhosin koko maapallon tuolla yhdellä. Voi elämä. Mä unohdan sen nimen. Niin paljon zombeja. Kai pitää mennä valoon, koska siellä näkee helpommin tätä. Vitsi. Ja vielä vettä sataa täällä. On vähän tylsää. Mutta haluuks te katsoa yhden tosi jännän jutun? Ehkä tää on noi portaat. Mä saan leijut. Tadaa! Hei, luukut pitää laittaa kiinni. Noin, laitettu kiinni. Kai mä menisin nukkuun. Olkaa hiljaa! Mä yritän nukkua! Hei, älä! Mä haluan vielä kuvata tätä ihmeen videota. Noin. Nyt kai on sit aamu.
vitsi, taas toi joku ihme tyhmä pommizombi. Pero no dices nada de lo que has hecho ni nada. Miel. No, sanonpa, sälä nyt tee. Joo. Kerro mitä Joo, kaikki on. mä teen sit, tässä on mun No me conteste a mí. Joo. Mä näytän nyt mun alkuperäisen talon. Tai ei tää on mun alkuperäinen. Tää on mun toinen talo. Toisiksi se vanhin talo. Täällä on sisäalue, mä en kauheasti käyttää. Ihan roska. Noin. Tää on mun lempparialue. Tässä on... Mitä mä oon laittanut tänne? Tässä on mun nukkumapaikka. Noin. Sitten tässä on ampumapaikka, jos mä käytän Bobby. Se on mun lemppariasia. Nyt mä en käytä sitä tässä videossa. Tai käytinkö mä? Onks tää nyt mitään, mitä mä voisin näyttää? Tässä lukee jotain ihmettä. Haluatko te lukea tän? Luetkaa. Okei. Noin. Nyt mä taidan häipäästää tästä. Mitä vitsi? Mä taidan mennä vähän seikkailulle. Mä en haluis mennä, mutta on pakko, koska mä en keksi mitään muuta tehdä tässä videossa. Okei, Amiel, ya. Miksi näin nopeasti? Ei nyt näin nopeasti. Amiel, ya lleva 6 minutos. Eihän oo. 7 minutos y medio, Amiel. 7 minutos. No puede ser muy largo. Miten mukaan? No, pikkasen vielä. Ei nyt näin nopeasti. Tää on mun ekaa. Mä olisin halunnut vähän pitkempää kuvaa tätä. Pero tú no dices nada de lo que es. No puhun. Diga. Tässä on kaktuspaikka, mitä mä en käytä yhtään. Mä voisin tuhoa tän. Sitten... Zombi. Tää on zombi. Jossain täällä on zombi. Haluatko te nähdä tämän? Ennen mä rakensin tähän raketin, mutta mä räjäytin se kokonaan TNT:llä. Koska se oli niin turha. Sitten mä laitoin mustakaan. Hei, susi! Vitsi, mä haluan metsästää ton. Noin. Mä metsästin sen. Noin. Mä haluaisin etsiä nyt jostain. Mikä toi? Ya se va a acabar. Ei. Odota. Es muy largo. Ei jotkut videot kestää jotain tunti. Joo. Odottakaa. Mä menen nopeena täältä juttu. Haluatko te nähdä mun treenipaikan? Oi, jos tää yleisö vois vastaa. Tää on video. Tosi järjestävää. Mitä TNT:tä viime kerralta? Tosi. Oho. Odota. Hei.
Ei vielä! Ja, Ei vielä! Tää ei oo yhtään pitkä. 10 minutos y 37 segundos. Ai vielä. Ei, on ollut. Muestra, diga, ¿qué es eso? ¿Qué es eso? Joo, tää on mun rata. Mä oon jo näyttänyt sen 3 miljoonaa kertaa. Ok, pues no lo muestre más si ya lo has mostrado. Joo, mut kun sä sanon niin. Mä vaan Ei, haluan kulkea siis- tätä pitkin, kun mä menin rataa. Noin. Din. Ok, ya. Ei. Despídase, despídase. Okei. Heippa. Tässä oli mun Minecraft-video. Toivottavasti te tykkäätte. Ja heippa.